ja toimista sun paita Ja väärä. se oli teloituslaukaus. Oi vittu ja toimista sun Miksi paita kaikilla on väärä. toimistovaatteet päällä? Mulla ei. Ylinteri, Kerro! ampuma-ase raportti Kohdehenkilö eliminoitu. Ei tuu mitään jatkotoimenpiteitä. Jes, hyvä, kiitos. Tai kokousvaatteet. Ja ei potkuja. Apua! Herra Jumala, mitä täällä tapahtuu? Hui saatana. Mennään vielä joku 15. Tarvitaanko mua? Tuuks me siellä vai? Okei. Ai, Semmonen ai pikku saatana. briefi. Ojanen ja Apua, Silkka officer down. Kulittava Maija. Officer down. Sitten Officer Sylinteri down. Karal. Aulaa välittömästi tukea. Kuitti. Radios vielä mä tuun. Saatana. Henkilöitä maassa. Henkilöitä ammuttu. Useita laukauksia. Officer down. Saatana, kuka oli ampuja? Officer down. Vittu juokse puukolla mun meidän poliisin luona. Vittu täräytänkö päähän? Menkää Mitä? tarkistaa toisen poliisin. Hei, tää on tää, joka lähti karkuun. Joo, äkkiä! Potkin sun autoa. Toivottavasti kuolet aivosyöpään. Hei, hei, helvetin tunari. No, mulla oli muutakin vähän huonoja uutisia siitä työstä, että Mitä, saanko mä potkut vai? no valitettavasti kyllä. Saanko mä kuulla peru?